No niin, moikka vaan YouTube, siellä ruudun toisella puolella. Ja tänään Sairaan nopea Ronsku puhuu nyt teille vähän joulukuun suunnitelmista, vastaavista jutuista ja sen sellaista. Elikkä te siellä ruudun toisella puolella ette varmaan odota mitään extreme-juttuja joulukuussa, mutta te ootte väärässä, koska mä tuun kertoa muutaman päivän suunnitelmat teille just nyt. Elikkä siis 1.12. Eli joulukuun ekana päivänä, joka on siis perjantai, ja mä tuun kertoa nyt, mitä siinä tulee tapahtumaan. Ylipäätänsä tää jouluspessu-juttu, siis tää on spessu, eli tapahtuu kaikkea mahtavaa, mutta et voi ikinä edes tajuta, ei millään pahalla. Elikkä siis 1.12.2017 perjantaina, no mä menen kouluun, mä tuun sieltä takaisin, mut sitten me lähdetään heti tonne, mä lähden mun isosiskolle yöksi ja me tehdään jotain ruokaa ja vastaavaa. Mä tuun saamaan niin hyvät spessut ja joko jouluspessu on spessu ja mä tuun kertoa teille vähän lisää. Ja sitten tyyliin jossain videossa mä tuun menee itse ekaa kertaa jonnekin tai jotain vastaavaa, tuun tyyliin leipumaan tai tekemään tai mä tuun tekemään ihan jotain mahtavia asioita, mitä te ette voi ikinä edes tajuta. Mutta joo, ei mulla muuta. Tää video on nyt tässä. Jos te viitsitte, painakaa ihmeessä tilausnappia ja laittakaa kello päälle ja tykätkää videosta ja kertokaa kaikille sukulaisille, kavereille, ystäville ja muille. Mulla saa tää video on nyt tässä. Bye, bitch.